Tässä on Sonic Energyn suosituimpia tuotteita, mutta käydään ne silti läpi. Bamboo Chimesit. 4 erinäköistä, mutta ne on myös eri tavalla viritettyjä. Ja ne on jaettu äänien mukaan vuorokauden aikoihin. Täällä on aamu, päivä, ilta ja yö. Ja mä otan nyt pienet ääninäytteet jokaisesta. Tässä on päivä. Tässä meillä on ilta. Ja viimeiseksi vielä yö. Jokaisen Bamboo Chimesin mukana tulee tämmönen extra heiluri, tämmönen puuheiluri. Täällä on jo yksi sisällä, mutta tää on sille varaksi. Mutta sen lisäksi siellä tulee tämmönen akryylistä tehty heiluri, joka sitten iskee niihin kieliin. Ja tällä saa sitten napakamman äänen näistä, joka esimerkiksi tietynlaisessa akustiikassa voi olla, että se vaatii vähän enemmän napakkuutta ja leikkaavuutta se ääni. Niin tää heiluri voi olla yksinään se, joka pelastaa tilanteen. Sitten meillä on saatavilla itse asiassa näitä telineitäkin irrallaan. Eli tässä on tämän koko 4 sarjan pidike ja sitten on tämmönen yhden Bamboo Chimesin pidike. Tämän kanssa on itse asiassa helppo ihan soittaakin tätä. Mikä on kätevää monessa tilanteessa, kun siinä jää sitten kädet muuten vapaaksi. Sen lisäksi meillä löytyy semmoinen kantopussi, johon saadaan kaikki nämä 4 mallia yhteen kuljetuspussiin topattuun suojaan.